Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntijavieraani jälleen kerran Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, ilo olla täällä jälleen. On meillä taas paljon asioita, jos ajatellaan ihan joitakin. Presidentin vaalit ovat yhtä sekavia kuin oli 4 viikkoa sittenkin. Ja sitten on valtavat mellakat ollut Israelissa ja Gazan puolelta tällaisia juttuja on ollut. Mutta hyvin iso asia tässä tulee olemaan tämä ohjus, joka tuli tänne Negeviin. Siitä ollut informaatio on aika lailla puutteellista ja etsitään, että mikä siinä on totuus. Mutta Pekka siitä valaisee meitä. Mutta kun sanoin tästä hallituksesta ja että se on epäselvä, niin se näyttää olevan epäselvä Suomessakin. Ja ymmärrän myöskin sitä kannalta, kun olen kuullut, että jokainen tunti Suomi velkaantuu lisää 1 miljoonaa. Eli viime vuodekauden ainakaan 24 miljoonaa. Että kyllä siinä on pohtimista, että miten tämä asiat pitäisi oikein ratkaista. Mutta mennäänkö kuitenkin tähän nyt Israeliin ja ennen kaikkea näihin mellakoihin, mistä on kysymys ja mikä ajoitti sen nyt juuri tähän hetkeen? Joo, se on kyllä aivan totta. Ne mellakat ovat yllättävänkin suuria. Ei ne koskaan ollut tällaisia, mutta siinä on varmaan kaksi syytä. Ensinnäkin se, että Israelin sisäpoliittinen tilanne, siellä on vielä hallitusneuvottelut kesken, ja ne on itse asiassa täysin jumissa. Niin varmaan siitä keskustellaan vielä. Ja sitten muslimien Ramadan paastokuukausi alkoi saman aikaan, ja he ovat hyvin aggressiivisia yleensäkin olleet silloin. Ja aina kun Israelissa on tällainen sekava pattitilanne, nyt niitähän on 4 peräkkäin ollut niissä hallitusneuvotteluja tai vaalien jälkeen, niin silloin muslimit yleensä reagoivat tavattoman voimakkaasti. Ja nyt he aloittavat tietenkin, he halusivat kokoontua Damaskoportin edessä olevalle tämmöiselle aukealle heti tuon auringon laskettua, jolloin he alkaa sitten taas tämä syömävuoro tuon Ramadanin kohdalla. Ja Israel ei halua, että Jerusalemin poliisi ei halua, että ne kokoontuu sinne, koska se merkitsee aina mellakoita. Ne käyvät silloin yleensä juutalaisten kimppuun ja paljon muutakin ja pyrkii estämään nämä kokoontumiset. Ja siitäkö sitten syntyi meteli ja koetaan, että Damaskon portti on heille pyhä paikka. Ja siellä heidän omien tulkintojensa mukaan niin kaikki on heille pyhiä paikkoja, jos vaan siitä saadaan aikaa mellakka. Ja sen vasta niitä jatkui monta päivää ja sitten Hamas alkoi sitten tukea tätä Gazasta käsin ja ampui 40 ohjusta tai rakettia oikeastaan, joita eri puolelle Etelä-Israelia tavallaan niin kuin tukeakseen tätä Jerusalemin arabien mellakointia. Näin he itsekin sen asian ilmoittivat ja siihen sitten puolestaan Israelin oli pakko reagoida. Tosin huomattavasti vaimeammin kuin olisi pitänyt. He tuosivat toki näitä tukikohtia ja lopulta sitten ja näitä tunnelityömaita ja asevarikkoja, mitä siellä sitten olikin. Ja sitten lopulta ainoa todellinen toimenpide oli se, että asetettiin Gaza kalastuskieltoon, tämä totaaliseen kalastuskieltoon. Ilmeisesti ajatuksena se, että Gazan kalastajat sitten voisivat painostaa Hamasia, että lopettavat noita raketteja ampumisen ja vastapainoksi sitten tietysti olosuhteet helpottuisivat. No se on aiheuttanut keskustelua jo aikaisemminkin, että Netanyahu on ollut näissä asioissa aika varovainen. Onko siellä joku syy siihen, että miksi? Ainakin tällä hetkellä on syy se, että häntä painostetaan äärimmäisen voimakkaasti. Nyt tämä oppositio painostaa häntä pois, jotta hän ei pystyisi muodostamaan hallitusta. Ja se on todellakin kahden paikan päässä ollut, tämä hänen kahden parlamenttipaikan päässä. Ja hänen oikeisto ystävänsä, tai no onko nyt oikein ystäviä, jotka eivät siis lähinnä Gideon Saarin uusi toivopuolue, olisi ollut avainasemassa, jos hän olisi liittoutunut Netanyahun kanssa, niin hän olisi saanut vuoden kuluttua pääministerin paikan. Mutta henkilökohtaiset erimielisyydet vaikuttavat tällä hetkellä Israelin sisäpolitiikkaan niin rajusti, että siellä itse asiassa ei kukaan tunnu välittävää maan edusta, vaan nyt mennään näiden antipatioiden ja tällaisten henkilökohtaisten vastakkainasettelujen
voimalla nyt eteenpäin ja itse asiassa pikemminkin kohti viidensiä vaaleja kuin mitään tällaista jonkunlaista konsensusta. Arabipuolueet ovat siellä taas sitten taustalla, jotka voivat sitten vaikuttaa, että Israelin syntyy mahdollisesti keskustavasemmistohallitus, jota mä pidän itse tavattoman huonona vaihtoehtona. Joo. No mennään tähän hyvin mielenkiintoiseen kysymykseen, että mikä oli tämä ohjus, joka ammuttiin noin 200 kilometrin etäisyydeltä ja joka tuli Israelin hyvin strategista kohdetta kohti? No todellakin, kun tietäisi mikä on se totuus ja ne kysymykset, mitkä tähän liittyy, niin tai vastaukset, niin joita on hyvin vähän annettu, ne herättää kyllä paljon enemmän kysymyksiä kuin antavat mitään vastauksia. Tämähän tapahtui siis torstaista viikko sitten, eli kun tämä tulee ulos, niin viikko sitten aamuyöllä ja ohjus räjähti 30 kilometrin päässä Dimonasta, eli Israelin ydintutkimuskeskuksesta. Räjähdettä oli 217 kiloa. Se on täsmällinen fakta, jonka kaikki tunnustavat ja myöntävät. Mutta mistä tämä ohjus lähti ja millä tavalla se on sitten voinut edetä, ettei sitä ole ammuttu aikaisemmin alas, niin se herättää jo sellaisia kysymyksiä Israelin ohjuspuolustusjärjestelmälle, että siellä on peilin katsomisen paikka. No ensimmäiset tiedot, jotka tuli varhain torstai-aamuna, niin olivat se, että ohjus oli tyyppiä S-200, siis venäläisvalmisteinen, jota on tehty jo tuhansia ja tuhansia jo vuodesta 60 lähtien. Ja se on noin 11 metriä pitkä kapine, painaa 7 tonnia. Ja liikkuu noin 5000 kilometrin tuntinopeudella, siis 4 mahia, ja tarkoittaa noin 4900 kilometriä tunnissa, eli noin 80, hieman yli 80 kilometriä minuutissa. Ja tämä ohjus todettiin, että se on tyyppiä, jonka maksimilentomatka on 200 kilometriä. Toisin sanoen se on täytynyt ampua 200 kilometrin päästä Dimonasta. Ja kun siihen pitää harpilla viivan, mistä se on voinut tulla, niin ainoa sen tiedon mukainen vaihtoehto on Jordanian koillisrajan tuntumassa olevat Syyrian 2 tukikohtaa, josta on ennenkin ammuskeltu Israelin yhtä sun toista. Tämä jäi niin kuin tällaiseksi ensimmäiseksi viestiksi, jos ajatellaan, että sitä ohjusta yritettiin ampua alas, kun se tuli tuonne Etelä-Israeliin amerikkalaisten toimesta tai amerikkalaisen järjestelmän, Patriot-järjestelmän toimesta. Se ei osunut siihen. Ja siksi Israelin erikoisjoukolla oli selkeä tieto, että missä ohjus on tai sen jäänteet ovat, ja ne tunnistivat sen tällaiseksi tyypiksi. No sitten alkoi tulla erilaista tietoa, aivan käsittämätöntä tällaista informaatiota, joka ei mahdu mun jakeluuni vieläkään. Yhtäkkiä ilmoitettiin, että tämä ohjus se olikin tyyppiä SA-5, siis samaa ohjustyyppiä, mutta sen kantama on 300 kilometriä. Ja se ammuttiin Syyrian Damaskon lähellä olevasta ohjustukikohdasta tarkoituksena osua Israelin hävittäjäpommittajiin. Se aiheuttaa taas sitten aikamoisia kysymyksiä, sillä jos se on ammuttu Syyrian Damaskosta, niin miksi yksikään Israelin tutka-asemista, ennakkovartioasemista, joita on siellä tuolla alueella tusinoittain, ja jotka havaitsevat varpusenkin lennosta, niin miksi ne eivät reagoineet tällaisen ohjuksen lähtemiseen, laukaisemiseen ja lentämiseen ollenkaan? Se lensi se lentomatka siis 300 kilometriä ja Dimonasta, laukaisupaikasta Dimonaan on 295 kilometriä, eli se on kaiken eri mukaan pitänyt sitä kantaa aivan Dimonaan saakka. Ongelma on se, että kukaan ei oikein tunnu antavan selkeää vastausta siihen, että miksi sitä ei yritetty ampua Israelin tutkajärjestelmien ja ohjuspuolustusjärjestelmien avulla alas. On täysin mahdotonta kuvitella, että jos siellä on Iron Dome, siellä on David Sling,
ja Arrows, kaikki nämä ovat ohjustorjunta- tai torjuntaohjusjärjestelmiä. Se on, Israelin armeija on ollut sitä edeltävät vuorokaudet täydessä hälytysvalmiudessa, koska Iran on ilmoittanut, että he tulevat ampumaan ohjuksen Dimonan laitokseen kostoksi siitä, että he epäilevät, että Israelin Mossad olisi ollut tuon 10. huhtikuuta tapahtuneen Natanzin sentrifugitehtaan tuhoamisessa mukana. Ja tuon ilmoituksen jälkeen, joka tapahtui siis tiistaina viime viikolla, niin sen jälkeen puolustusministeri Gantz ja sitten Israelin esikuntapäällikkö Avi Kokhavi kumpikin ilmoitti, että Israelin armeija on nyt täydessä puolustusvalmiudessa ja mikään varpusta suurempi ei lennä tämän ohjusjärjestelmän läpi. Kuitenkin sen läpi lensi 11 metriä pitkä ohjus, joka painaa 7 tonnia ja lentää hurjaa vauhtia. Ja yksikään siinä Golanilla olevista järjestelmistä ei mukaan havainnut sitä. Ja sitten siellä on etelämpänä, kun tullaan, se lensi Jerusalemin yli. Siellä on puolustusjärjestelmä Judean vuorilla. Kukaan yksikään niistä ei reagoinut siihen, vaikka olisi pitänyt jo. Ja niinpä se tämän armeijan ilmoituksen mukaan pääsi lentämään aivan rauhassa heidän koko maailman tehokkaimman puolustusjärjestelmän läpi ja räjähti sitten viime Negevissä. Toki, niin kuin mainitsin, niin siellä oli tämä suurtehotutka, joka poimi sen ja ampui sitten Patriot-ohjuksen ja ampui senkin vielä ohi. Ja se oli taas Yhdysvaltojen Pentagonille tällainen hyvin, hyvin voimakas takaisku. No sitten tämä episodi jatkuu edelleenkin aivan hämmästyttävällä tavalla. Siinä iltapäivällä kahden aikaan, muistaakseni, niin Pentagonista tuli tällainen kuvailmoitus, siis videonauha, jossa Central Commandin, eli tällaisen Yhdysvaltain puolustusministeriön maailmanlaajuisen keskusvalvontajärjestelmän pääjohtaja oikeastaan, siis kenraali Frank McKenzie, hän ilmoitti, hän asettui ilmoittamaan, että ei tarvitse kenenkään olla huolissaan tästä syyrialaisesta ohjuksesta, että se oli hairahtunut lentomatkallaan, eikä sillä ollut tarkoitus osua missään nimessä tuonne Dimonaan. Ja, mutta hän ei kommentoinut myöskään sitä, että miksi Patriot ei osunut siihen, siis Patriot-järjestelmä, eikä myöskään sitä, että miksi Israelin tutkat eivät sitä havainneet. Ja tällainen skeptikko, kun itsekin olen ja seurannut noita asioita nyt 25 vuotta melko intensiivisesti, niin minun ei nämä selitykset uponnut. Yleensä IDF, siis Israelin armeija, se on hyvin luotettava, kun se ilmoittaa näitä asioitaan. Mutta tässä kohtaa ilmeisesti on tullut informaatio katkos tai sitten käsky informoida asioista toisella tavalla. Sillä ainoa matka, mistä 200 kilometriä tuo ohjus on voinut lentää, on todellakin siellä Syyrian puolella lähellä Jordanian rajaa. Ja näin se ensimmäinen ilmoitus olisi ollut oikea. Ja olisi taas sitten suhteessa siihen, mitä Iran on ilmoittanut, että heidän tarkoitus on tuhota Israelin tai osua Israelin ydinlaitokseen. Että ehkä tämä ensimmäinen totuus vastaa parhaiten sitä, mitä ensimmäiseksi ilmoitettiin, ja sen jälkeen poliitikot alkoi sorvaamaan sitten sille asialle muita vaihtoehtoja. Voisiko ajatella niin, että se oli todellakin tarkoitus, mutta se jäi se ampumaan vähän liian lyhkäiseksi, koska se oli loogista siihen, mitä Iran oli uhkaillut tehdä. Niin totta kai sen tavoite oli se päästä siihen ydintutkimuskeskukseen, mutta se, kun se on tällainen pallistinen käyrä, niin siinä pieni laskema virhe tai tuulet ja muut voi vaikuttaa, niin että se jää vähän lyhkäisemmäksi. Se on hyvin todennäköistä, että näin on käynyt, koska todella tuo ohjus olisi osunut kyllä. No sinusta täytyy ampua ehkä 10 kilometriä enää pidemmälle tai osua sen kanssa. Joo. Siitä muistan, että 210 kilometriä on tuo noista Syyrian kahdesta ohjustukikohdasta Dimonaan. Se jää kuitenkin avoimeksi, miksi Israel näin avoimesti sitten myöntäisi sen vaihtoehdon, että se on ammuttu Damaskon läheltä, mutta mikään heidän maailman hienommista ohjusturvajärjestelmistään ei havainnut sitä. Joo. Siis senhän tuo ohjus, jos se, sanotaan Mont Bental, joka on siinä aivan lähellä, siitä on 40 kilometriä tänne siihen mahdolliseen laukaisupisteeseen.
Ja se on valtava räjähdys, kun tällainen ohjus lähtee liikkeelle ja lentää tuota, huimalla nopeudella. Niin sen olisi jopa kuullut paljain korvin ja nähnyt paljain silmin yötaivaalla. Tämä asettaa heidän oman ohjuspuolustusjärjestelmänsä. Sehän vuotaa kuin seula, jos tämä on mahdollista. Ja vastaavasti he tietävät, että Hizbollahilla Libanonissa on 150 000 ohjusta. Ja Iran on ilmoittanut, että he tulevat käyttämään niitä ampuakseen Israelin vastaan. Toisin sanoen, Israelin puolustusjärjestelmä on ollut täydessä hälytysvalmiudessa, eikä havaitse tuollaista valtavaa ohjusmöhkälettä. Tämä on siis jotenkin niin kuin täysin ristiriidassa kaiken sen kanssa, mitä Israel itse ilmoittaa ja minkä minäkin tiedän heidän sotilaallisesta puolustusvalmiudestaan. Voi ajatella niin, että määrätyllä tavalla sekä USAlle että Israelille tämä on heidän ylpeyttään ja sitä lupaustaan, että he kaikki pystyy estämään ja näin on tapahtunut. Sitä on vaikea tunnustaa. Ja sitä mä mietin, että miksei Iran kuitenkin keksi jotain sellaista, että he tarkoituksella laittovat se ikään kuin varoitukseksi osoittaa, vaan että he pääsevät Israelin puolustuksen läpi. Ei sellaista propagandaa tai semmoista en ole kuullut vielä. He ilmoittivat heidän Iranin hallituksen lähellä oleva Keihan, siis Kaihan media, ilmoitti 2 päivää aikaisemmin hallituksen suulla, että Israelin ydinlaitokseen täytyy tehdä isku kostoksi siitä Natanzin iskusta. Ja jos ajatellaan, että sen jälkeen sitten Israel asettui täyteen hälytysvalmiuteen, niin kuitenkin heillä pystyttiin tämä isku pystyttiin toteuttamaan, vaikka se ei nyt yltänytkään sinne Dimonaan saakka, niin onhan se osoitus joko siitä, että Israelissa ollaan nukuttu täysin tuon hälytysvalmiuden ajan, tai sitten Iran on keksinyt jonkun toisen tavan ampua sinne ohjus. Itse mä olen taipuvainen, niin kuin tuossa kartassakin on huomattu tuo musta viiva, joka on näistä Iranin Syyriassa olevista tukikohdista Dimonaan. Siitä se 200 kilometriä on paljon lähempänä totuutta kuin sitten taas, että se oli sammuttu. Tuo sama 200 kilometriä lentävä ohjus Syyriasta, sillä jos tuo vanha ohjustyyppi olisi, joka lentää 200 kilometriä Syyriasta, jos se olisi ammuttu sieltä, niin polttoaine olisi loppunut Jerusalemin kohdalle ja se olisi pudonnut vanhakaupunkiin, joka on sitten taas jo täysin mahdoton ajatuksenakin. Eli siksi tämä ohjustyyppi täytyy myöskin sitten muuttaa. Toisen tyyppiseksi. Mitä ajattelet, minkälainen jälkipyykki tästä mahtaa armeijoiden sisällä tulla? No, kun tietäisi, mikä on totuus. Jos ohjus oli ammuttu tuolta Jordanian, siis Syyrian rajalta, niin silloinhan se ei ole millään tavalla ollut heidän pohjoisen tutkavalvonnan piirissä, vaan se osui ensimmäiseksi tähän Negevissä sijaitsevaan amerikkalaisten suurtehotutkaan, tai se on Israelin hallinnassa tietenkin, ja siellä olevaan Patriot-järjestelmään. Ja ilmeisesti aika pienellä varoitusajalla, koska niin kuin totesin, niin tuo ohjus lentää tuota 80 kilometriä minuutissa. Se on alle 3 minuuttia. Niin, se on noin 3 minuuttia, kun se tulee tuolta, tai alle 5 minuuttia, jos se oli Syyriasta, mutta tuosta se on vain noin 3 minuuttia todellakin. Niin siihen on todella, ei tarvitse olla kuin tutkavalvonta, mies käy vessassa ja sillä välillä tulee ohjus, niin ei siihen reagoida. Onko se niin kuin manuaalinen, se ei automaattisesti kuitenkaan lähde sitten? Se ilmoittaa automaattisesti, se on tutkavalvonta, ilmoittaa automaattisesti. Esimerkiksi toi heidän suurteho-tutkansa, mikä siellä Negevissä on, niitä on muuten jossain muuallakin, niin se havaitsee tennispallon 500 kilometrin päästä, se on nimittäin yliäänitutka. Ja se on jo ainakin ollut siellä 10 vuotta. Ja se on täysin mahdotonta, että ei tuommoinen valtava möhkäle voisi lähestyä, ettei sitä havaittaisi. Mutta se on suunnattu itäänpäin, eli se on suunnattu juuri tuonne Jordanian suuntaan. Aivan. Ja sitä tukee sitten Patriot-järjestelmä. Ja sitten puolestaan etelämpänä, tai anteeksi lännempänä, niin on Iron Dome-järjestelmä, joka puolestaan sitten on Gazaa vastaan. Eli jostain syystä niin tuo aukko on jäänyt sellaiseksi, että sieltä on mahtunut ohjus tulemaan, eikä siihen ole pystytty reagoimaan. Se on melkoinen, mä sanoisin, iso häpeä
tälle koko ajatukselle. Jos Iran pystyy löytämään Israelin puolustuksesta tällaisen aukon, niin voidaan kuvitella tämän ohjuksen, joka pystyy kantamaan myös ydinaseen. Joo. Vaikka se on vanha malli, niin se on todellakin niin suuri. Se pystyy kantamaan ydinaseen, perinteisen, kemiallisen, biologisen, köyhdytettyä uraania, kaikkea tällaista. Ja se pystyy läpäisemään tämän koko järjestelmän ja räjähtämään. Se olisi 30 kilometriä pidemmälle lentänyt, se olisi osunut reaktorin kupoliin. Joo, ja kukaan ei tiedä, mitä sitten olisi tapahtunut. Aivan. Mutta miksi tähän ei ole reagoitu? Olisihan Israelin pitänyt tehdä vastalause YK:n turvallisuusneuvostolle. Kiina olisi torpannut sen. Siellä olisi tullut valtava häpeä sitten taas, että Kiina olisi asettanut veto-oikeudella olisi torpannut sen, koska he on taas Iranin kanssa nyt tällaisessa yhteistyösopimuksessa. Tässä on niin valtava määrä kysymyksiä, että mä käsittelen niitä tuossa viikonvaihteessa ilmestyvässä ajankohtaisuutisissa laajemmin. Pekka, tässä on monenlaisia asioita, mutta otetaan vähän toisenlainen tähän ainakin nyt väliin, mitä ehditään. On tämä Armeniassa tapahtuva 106 vuotta sitten tällainen kansanmurha. Siitä on aina silloin tällöin uutisoitu, mutta avainvaltiot eivät ole sitä käsitelleet, eivätkä ole tunnustaneet. On osa näistä länsivaltioista on sen tunnustanut. Esimerkiksi kun Ranska teki sen, niin Turkin presidentti Erdogan, hänen pilastui aivan täysin. Hän sanoi, lähetti viestin Emmanuel Macronille, että sinun tarvitsisi mennä mielentilatutkimukseen. Että hän on nyt aivan raivoissaan siitä asiasta. Ja nyt Yhdysvallat pari päivää sitten Joe Biden ilmoitti, että Yhdysvallat tunnustaa tuon kansanmurhan. Ja Erdogan tietenkin siitä tulee tekemään omat johtopäätöksensä, mutta Jenkkejä vastaan on hieman vaikea lähteä pulikoimaan. Heillä on tämä NATO-suhde siinä välissä ja Yhdysvallat on sentään Yhdysvallat, maailman suurin sotilasmahti. Se, että mitä tämä tulee sitten vaikuttamaan jatkossa, niin esimerkiksi Israel ei ole sitä tunnustanut. Joo. Netanyahun aikana eikä aikaisemminkaan. Mutta nyt, jos tämä tilanne muuttuu siten, että sinne muodostuu keskusta-vasemmistohallitus, siis Jair Lapidin johdolla, niin juuri tänä aamuna Lapid ilmoitti, että ensitöikseen Israel tulee tunnustamaan tuon kansanmurhan, joka puolestaan sitten saattaa vaikuttaa hyvin kielteisesti Israelin ja Turkin välisiin suhteisiin, jotka on muutenkin ollut kiikun kaakun jo vuosikausia. Joo. Ja se ajaa sitten puolestaan Turkin ja Israelin konfliktiin, koska Israelia vastaan Turkilla ei ole mitään ongelmia ryhtyä ryppyilemään, vaikka ei tietenkään sotaan, mutta kuitenkin kaikkiin muihin mahdollisiin toimiin. Ja ajaa sitten Turkin syvemmälle Venäjän syliin ja sitten kohti Irania, joka puolestaan on sitten aivan täysin Raamatunkin mukaista, kun katsellaan sitä näitä lopun aikojen koalitioita. Kyllä. Joo, kyllä tällaisia aika nopeasti syntyviä uusia tällaisia pesäkkeitä on syntymässä. Miten sä näet nyt tällä hetkellä tämän, kun Iranissa on vaalit, ja vaalejahan pitäisi olla siellä palestiinalaista monissa paikoissa, niin kuin Suomessakin kohta, kuka ties. Minkälaisena sä näet nyt tämän lähinäkymät, mitä tullaan keskustelemaan? Joo, joten nyt ne palestiinalaisvaalit heti, koska hän on määritelty, että ne olisi toukokuun 22. päivä ja sitten olisi presidentinvaalit, siis lakisääntävä neuvosto, eli parlamentti sitten. Presidentinvaali tulisi heinäkuun lopulla. Ja nyt Mahmoud Abbas on ilmoittanut, että Israelin täytyy myöntyä siihen, että myös Itä-Jerusalemissa asuvat palestinalaiset voivat osallistua vaaleihin. Israel on kieltänyt sen, että tämä on meidän pääkaupunki ja tämä on meidän aluetta, että ei tänne tule mitään vaaleja pitämään. Ja EU tietystikin Josep Borrellin johdolla niin kannustaa todellakin näitä Palestiina tai Israelia, tai vaatii Israelilta, että se sallisi nämä vaalit. Täytyy muistaa, että siellä on 36 puoluetta ja ryhmää, ja 11 niistä, jotka ovat siellä vaaleissa mukana, niin niiden peruskirjoissa määritellään, että Israelia ei tunnusteta milloinkaan valtioksi, täysin sanoen se tuhotaan. Ja EU tukee tällaisia ryhmiä, jotka avoimesti ajavat siis sekä Fatah että Hamas juutalaisvaltion tuhoamista. Mm, mm.
menee hieman ohi tuota tämän minun ymmärrykseni, mutta EU toimii niin kuin toimii. Sitten jos tämä ei toteudu, siis tämä, että palestinaiset saavat äänestää tai Israelin arabit saavat äänestää, niin Mahmoud Abbas ilmoitti, että sitten ei pidetä vaaleja ollenkaan. Toisaalta hän on nyt sitten ollut jo tähän mennessä 12 vuotta ilman presidentin mandaattia. Ja Hamas toimii suurimpana puolueena ilman käytännön mandaattia toimia parlamentissa. No, mennään siihen Iraniin, joka saattaa olla yksi taustatekijä tähän koko ohjusjupakkaan. Siellä on presidentinvaalit nyt kesällä. Ja Yhdysvallat ajaa kuin käärmettä pyssyyn tätä JCPOA-sopimusta. Se on heille olisi tavattoman mieleen se, että Hassan Rouhani jatkaisi presidenttinä, koska hän on sentään suhteellisen maltillinen. Ja sitten taas ne hänen vastaehdokkaansa, jotka sinne tulevat mukaan, niin ne on haukkoja, jotka sitten on valmiita iskemään kaikissa olosuhteissa mihin tahansa. Ja jos ajatellaan, että tämä ohjusjupakka liittyy jotenkin siihen, että Yhdysvallat näkee mielellään, että Irania ei nyt syyllistetä mihinkään, vaan annetaan heidän saada tämmöinen teoreettinen voitto, siis Rouhanin saada tästä ohjusiskusta tällainen teoreettinen voitto, että he ovat pystyneet uhmaamaan sionistien ydinlaitosta, niin se voi olla yksi tällainen tekijä. Nämä on kaikki pelkkiä arvailuja, koska tämä tiedotus, niin kuin ollaan todettu, niin se on näissä asioissa ollut todella puutteellista ja sekin on hyvin lievästi sanottu. Tämä osoittaa sen, että tässä on niin monenlaisia asioita, jotka kaikki vaikuttavat vähän toinen toisiinsa. Ja sen takia ainakin ulkopuolisen tarkkailijan on aika vaikea pysyä, että mikä vaikuttaa mihinkin. Se on ihan totta. Itsekin kun olen 25 vuotta näitä asioita seurannut kutakuinkin niin aitiopaikalta kuin niitä näin täältä Suomesta pystyy tekemään, niin tämä on hyvin hämmentävää. Joo. Mutta toimusta jäi niin kuin tällaiseksi raamatulliseksi viestiksi tässä, että ohjus ei osunut tuonne Dimonaan, niin se on Jesaja 54:17, jossa mainitaan, että jokainen ase, joka on tarkoitettu sinun varallesi, on oleva tehoton. Joo. Näin Raamattu osoittaa luotettavuutensa. Toisin sanoen, se olisi aivan hyvin voinut yllättyä siihen, mutta Jumala painoi, että putoapa sen nekeviin vähän aikaisemmin. Kyllä, ja näitä tällaisia on tapahtunut aikaisemminkin, tällaisia ihmeitä. Joo, meillä on yli luonnollinen ja yli kaikkein yläpuolella oleva Jumala, joka hallitsee. Kiitos Pekka tästä ja tällaisen ikään kuin hyvään pisteeseen niin päälle. Tämänkin ohjelman saamme lopettaa ja 4 viikon päästä jatkamme. Ja kiitos myös katsoja, että olet 4 viikon päästä kuvaruudun ääressä ja kerromme sitten taas lisää. Hyvä katsoja, sinä joka olet kokenut, että tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 10177 tai voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita myös maksun saaja sekä viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.